Tänne! Sivu! Logit tuolta vedestä ihan ok, ei ole mitään ongelmaa. Se on tarkkaavainen laukauksen aikana. Ei erikoisemmin reagoi siihen millään tavalla. Mutta on kyllä hyvä, kun on näin tyyni, niin tuo näkyy, mutta jos on vähänkin läikkää, niin tuo lintu ihan täysin, jos se on vähänkin. Matka on pidentynyt aivan aikaa. Ei oo. Jäykät siivet ja lähtee, niin se on 200-300 metriä ihan helposti. Siis varsinkin, jos on joku villifasaani, niin sillä ei hän näe me, nää tarhafasaanit, niin nehän ei mene kyllä. Kiitos. Eihän nää pumppu kestä, kato näin. Siinä jossain vaiheessa. Niin on nyrkiä. Joo. No ja nyt käteen. Ai ku hieno! Hyvä pie! Tuu vaan tänne, kaikki taputkaa sulle. Sulle, jipi! Oi miten hieno pupe on toi. Toi ihan hirveä. No, kiitos! Hyvä ale. Hieno. Kiitos. Pieni. Toi tämmösen. Hyvä. Hieno poika. Hieno, olet hieno. Okei. Okay.
lähdemme sitten. Niin, olisi ainakin korkea aika nyt tietää, että omistatte metsästyskoiran. Se, minkä takia olette tänään täällä, on juuri se, että testataan tänään niitä taipumuksia, mitä meillä metsästyskoirilla pitäisi olla. Eli niitä luontaisia taipumuksia, eli miten se noutaa vedestä ja miten se noutaa maalta ja näin poispäin. Työhön, eli koira joutuu noutamaan 2 kertaa vedestä. Ensin vähän lähempää, maalta heitettyä blokkia sinne veteen ja sen jälkeen sitten veneestä heitettyä. Siinä yhteydessä ammutaan myös laukaus. Koira kun on sen selvittänyt, niin se menee sitten tuohon hakuruutuun ja siellä on 5 varista ja sitten heitetään vielä 6 sinne. Sen pitää sitten noutaa niitä variksia sieltä sitten sopivasti tuomarin katsoma määrä. Mikä se nyt sitten onkin. Kenenkin kohdalla se vaihtelee 3-6 sille välillä. Ja tämmöistä. Pyritään siihen, että kun tulette tuonne koepaikalle koiraan kytkettynä ja kun ohjauksen aikana tai tehtävien aikana lähetätte koiraa, niin pyrkikää siihen, että se on teidän vierellänne ja istuu. Älkää kauheasti repikyä raastako sitä, että valmistautukaa nyt jo siihen nomepuolelle, jos meitä sinne kokeisiin, että siellä sitten koira joutuu olemaan vapaana ja seuraamaan teitä, eikä se saa sinkoilla minkä sattuu siellä. Ei se täälläkään saisi sitä tehdä, mutta se ei ole semmoinen hylkäävä periaate. Paitsi sitten, jos se lähtee ihan lapasesta teiltä, niin sitten se on tietenkin toinen juttu. Haluamallanne tappalla. Ne lensi, ne lentelee tässä. Joo. Ja ne lensi niin alhaalla, mä join aamukahvia tuolla metin puutarhatöiden ääressä ja kuului semmonen suhina. Ja sitten niin kauhea jylinä, että meinas korvat haljuta. Ja se tuli ja teki melkein jakauksen mun tukkaan. Millä nimellä kikkuu? Halu. Näydään hänen takana vihreämpää. Joo, just. Joo. Jää, kyllä, kyllä. Kyllä, kyllä. Hyppää. Kiitos. Täällä! Halla! Hyvä! Kaikka! Kiitos! Kaikki mä oon töissä siellä. Sen jälkeen ammutaan laukaus, heitetään veneestä. Sama homma kun putoo veteen, niin voit lähettää noutoon. Sano, kun olet valmis. Olen valmis. Taidan kuitenkin viedä suutariin nämä kengät, niin mulla on lempäällä sellainen hyvä suutari. Ei pidä mitään. Se on mulla kahto, mutta ei nekään pidä mitään. Oh, my goodness.
Ja Variksen kanssa vielä. Niin, tos. Missä oli? Aika pitkä. Niin, joo. Mikä katsoo? Joo, tilanne.